Moi! Ja tää on siis meidän kanavan ensimmäinen video ja tää on vähän niinku aloitusvlogi, ainakin jotain sinne suuntaan. Eli me ollaan 2 tyttöä, jotka harrastaa voimistelua. Tai no, mä kyllä aloitan vasta voimistelua, mutta mun kaveri on harrastanut voimistusta aika kauan ja voimistelua, mutta se lopetti ja nyt se aloittaa uudelleen mun kanssa. Ja mä en siis tosiaan osaa tyyliin mitään muuta kuin kärrynpyörän. Sitäkään mä en varmaan osaa kovin hyvin, mutta joo. No niin, mä nyt yritän kärryn. Uusi yritys. Siinä on jonkinlainen. Eli siis mulla on huomenna ekat treenit, eli torstaina. Ja perjantaina mulla on yhdet treenit. Ja mulla on vissiin aina niinku torstaisin ja perjantaisin treenit. Ja joo, mä oon, oisin halunnut harrastaa ratsastusta, mutta ne ei ikinä niinku soittanut ne tyypit. Ne lupas niinku aina, että ne soittaa, mut sit ne ei ikinä niinku soittanut. Niin sitten mun kaveri opetti mulle tyyliin kaikki voimisteluliikkeet, tai yritti ainakin opettaa. Ja sitten mun äiti kysyi, että haluaisinko mä harrastaa tai alkaa harrastaa mun kaverin kanssa voimistelua. Sanoin, että kysyin vaikka siltä, mistä mä kysyin, ja sitten ne juttelin äidit keskenään ja sitten niin. Ja mä en tiedä, uskallanko kertoa mun voimistelu jo seuran nimeä. Ehkä jossain vaiheessa kerron sen, koska niin. Ja mä toivon, että tää kanava saisi tilaajia, koska ja se heti kun mä opin uusia liikkeitä, mä voisin tehdä niistä vaikka videon. Nähdään seikkeudesta. Moi moi! Nyt yritän tehdä kaatosiltaa. Mä tiedän, siitä ei tule mitään. Mä tosiaan vasta harjoittelen sitä, eli mä sen näin. Enkä tosiaan osaa nousta siitä. Mä tehdään kaveritteja. Onhan mä hyvä voimistelu. Joo, ehkä vielä nyt tässä. Moikka! Mistä katsotaan kanavaa?